Tässä sitä laiturilla istutaan ja katsellaan. Aika hiljasta tuntuisi olevan. Ei oo vastarannallakaan oikeastaan paljonkaan ketään. Mikä noi putket? Sukellusvene? Ei, kun se olikin laituri. Tämmöstä täällä joku ukko tossa äsken kävi. En tiedä. Mihin liian mennyt. Kenkänsä jätti tohon noin. No. Minkä teet? Ei tuolla ainakaan näe. Tuolla käytiin muikuilla ja festivaalit on polkastu käyntiin. Semmosta se on kiireetöntä maailmanmeno täällä periferiassa.